No niin, nyt lähdetään testaamaan tätä Evillestä tullutta otsalamppua. Eli laitetaan lamppu päähän. Kello on nyt 10:50. Syyskuun viimeinen päivä, pihalla on ihan pimeää, selkeä ilma. Pannaan otsalamppu päähän ja mulla on tommonen Canonin FS100 videokamera, niin laitan sen pyörään kiinni ja kokeilen kuvata, että miten onnistuu. Näkyykö mitään, kun tuolla liikkuu pyörällä pimeillä teillä? Kokeillaan laittaa lamppu päähän ja katsotaan, miten zoomi näyttää. Noin, lamppu olisi päässä. Jätetään se siihen. Nyt sitten ulos laittamaan kameraa pyörään ja penkille. No niin. Nyt on sitten lamppu päässä ja tässä asennellaan tähän pyörään, niin laitetaan tähän. Tuossa on tuo Canon FS100 kamera. Laitetaan se tuohon. Nyt on kamera siinä. Katsotaan, se tulee suurin piirtein edes suoraan. Noin, se on suurin piirtein suorassa. Kamera on siinä laitettuna pyörään. Nyt lähdetään kokeilemaan ajaa, että miltä se tuntuu ajaa. Ajaa lamppu päässä ja saako siinä kuvattua mitään. Let's go!